Meillä on tuolla verkkomateriaalissa risteytysasioita kahdessa eri kansiossa. Siellä on toinen kansio, jonka otsikkona on risteytysten taustamateriaaleja. Ja toinen kansio on sitten nimeltänsä risteytystehtäviä tehtävätyypeittäin ryhmiteltyinä. Nyt tämä ensimmäinen tehtävä esimerkki, jonka mä tässä taululla ratkaisen, löytyy sieltä taustamateriaaleista. Ja siellä on sellainen tiedosto kuin asiaa meijoosista. Se kyseinen tiedosto sisältää myöskin nuo diploidin ja haploidin käsitteet ja sen, millä tavalla meidän elämän kaaremme kytkeytyy tuohon romanttiseen kynttiläillalliseen. Mutta katsotaanpa tätä ensimmäistä tehtäväesimerkkiä, joka nyt johdattelee meidät sitten pikkuhiljaa varsinaiseen tietovisa-maailmaan. Lajiesimerkkinä on lauantai-makkara. Teidän opettajallanne on vankka kokemus makkaran hinnoittelijana, muistaakseni vuodelta 1981 Keskon noututuvussa Tampereella. Siellä ainakin vuoden, taisin peräti 2 vuotta hinnoitella makkaroita. Niihin aikoihin ei ollut mitään viimeisiä myyntipäiviä, vaan maanantai-aamuna kun mentiin tukkukauppaan, huomatkaa, niin makkaran hinnoittelija meni makkarahuoneeseen ja tsekkasi, että missä kunnossa lauantai-makkarat ovat. Lauantai-makkara on aika rasvainen ja silloin kun ne rupesi olemaan siellä elinkaarensa loppupäässä, niin ne hikoili kuoren lävitse sitä rasvaa. Ja aina maanantai-aamuna ennen kaupan avautumista mä kävin pesemässä ne kraanan alla ja sitten vaan muina miehinä sinne hyllyyn. Ja kauppansa tekivät. Tämä esimerkki siis tällä tavalla juontaa tuolta lapsuudesta. Mutta ajatellaanpa, että meillä olisi dominoiva alleeli iso L, joka aiheuttaisi lauantai-makkaralle kuivan pinnan, ja resessiivinen alleeli pikku L, joka aiheuttaisi nyt sitten limaisen pinnan. Kysymys kuuluu, miten kaksi kuivaa makkaraa voi saada limaisen jälkeläisen? Voimme siis ajatella, että siellä on kauheata säpinää, hirveä perheriita käynnissä, kaksi kuivaa makkaraa. Romanttisesti yön siellä vietettyään saakin tuloksena limaisen jälkeläisen ja siinä isipapalla epäilys herää. Mutta onneksi makkarageneetikot ovat selvittäneet tämän ongelman taustat. Näissä tehtävissä käytämme nyt sitten aina vastaamisetikettiä, jossa aloitetaan allelimerkinnöistä. Tämä on oman tervejärkisenä säilymisen kannalta ihan ehdoton juttu. Täällä esiintyy kaksi alleelia. Iso L, joka aiheuttaa kuivan pinnan. Ja sitten pikku L, joka aiheuttaa limaisen pinnan. Ja näistä kahdesta alleelista markkinoille muodostuu sitten erilaisia yhdistelmämahdollisuuksia, eli genotyyppejä. Ja pannaan ne näkyviin genotyyppivaihtoehdot ja itse asiassa siis myöskin fenotyyppivaihtoehdot. Jos yksilö saa kummaltakin vanhemmalta iso L geeniversion, niin hän on tietenkin kuiva. Jos makkara poloinen saa toiselta kuivuusalleelin ja toiselta limaisuusalleelin, niin hän on edelleen kuiva, koskapa tehtävässä sanottiin, että kuivuus dominoi, se on dominoiva alleeli. Ja jo tämä merkintätapa paljastaa, että limaisuus on tässä nyt sitten off-asennossa. Ja kolmas vaihtoehto on, että yksilö saa kummaltakin vanhemmalta tuon pikku L:n, eli tällainen genotyyppi tuottaisi nyt sitten limaisen fenotyyppin. No meidän tehtävämme on nyt jollakin tavalla tässä sitten osoittaa, että on olemassa sellainen kahden vanhemman yhdistelmä, jossa ipanana sitten syntyisi tällaisia limaisia jälkeläisiä, vaikka ne molemmat vanhemmat ovatkin kuivia. Ja tämähän on nyt tietysti sinulle, oi fiksu ja supernätti tai komea kuulijani, aivan Piece of Cake-niminen henkilö. Eli asetelmahan on se, että meillä on nyt kaksi tällaista heterozygoottista yksilöä, jotka sitten pympäyttävät toisiaan. Tämä on tuo risteytysmerkki, eli siinä sattuu ja tapahtuu.
Ja nythän me totesimme, että kun sukupuolisoluja tuotetaan, niin siellä on yksilöllä sukupuolirauhasissa soluja, joissa on jonkin vastinkromosomiparin jossakin lokuksessa nämä tutkittavat geeniversiot eli alleelit. Ja nyt tällainen iso L, pikku L yksilö on niin kuin tämän näköinen, jos ruvetaan tutkimaan vähän niitä kromosomeja siellä solun tumassa. Eli tämmöinen yksilö siis harrastaa sitä toisen saman moisen yksilön kanssa. Meiosissa eli sukupuolisolujen tuotannossa perusjujuna on, että nämä vastinkromosomit, joita tässä tehtävässä tarkastellaan, niin päätyvät eri sukupuolisoluihin. Eli yhteen sukupuolisoluun mahtuu vain yksi kappale näitä vastinkromosomeja. Se tarkoittaa, että tällainen heterozygoottinen yksilö tuottaa sukupuolisoluja, joista joka toisessa on toi iso L-geeniversio ja joka toiseen sukusoluun tuleekin toi pikku L-geeniversio. Sama asia tietenkin koskee tätäkin. Pannaan tuohonkin tuommoinen leikkaa tästä katkoviiva. Tämäkin yksilö tuottaa sukupuolisoluja, joissa joka toiseen tulee tuo vastinkromosomi, jossa on iso L-geeniversio. Ja joka toiseen sukupuolisoluun päätyy tuo pikku L-geeniversiolla varustettu vastinkromosomi. Nämä ovat siis nyt niitä sukupuolisoluja, jotka täällä sitten ryntäilevät toinen toistensa kimppuun. Jos ajatellaan vaikka, että tuo on nyt isipappa, siltä tulee siittiötä, ja tämä on äiti muori, jolta tulee munasoluja. Nämä mahdolliset lapsukaiset, jotka täällä syntyvät, saadaan selville niin sanotun risteytystaulukon avulla. Risteytystaulukko on rakennelma, jota me piirustamme näissä tehtävissä melkein aina. Siellä on X-akseli ja Y-akseli, yleensä ne merkitään näin päin. Toiselle akselille merkitään ne sukupuolisolut, jotka tulevat äidiltä, ja toiselle ne, jotka tulevat isältä. Ja nythän juttu oli niin, että äidiltä tulee iso L-sukusoluja ja pikku L-sukusoluja, ja myöskin isältä tulee iso L-sukusoluja ja pikku L-sukusoluja. Se on aivan sama, kummalle akselille pistät kumman vanhemman, ja silläkään ei ole väliä, missä järjestyksessä nämä on nämä erilaiset alleelit. No, kun ajatellaan, että täältä lähtee kipittämään näitä iso L-siittiöitä, niin voi olla, että ne kohtaa tuommoisen iso L-munasolun, ja syntyy poikainen, jolla on iso L, iso L-alleeliyhdistelmä. Jos tuollainen siittiö, yksi niistä miljoonista, kohtaakin pikku L-munasolun, niin tuloksena on iso L-pikku L-jälkeläinen. Jos pikku L-siittiö kohtaa iso L-munasolun, niin tuloksena on iso L-pikku L. Ja jos pikku L-siittiö kohtaa pikku L-munasolun, niin se on sitten pikku L-pikku L-yksilö. Näissä heterozygoottisissa genotyypeissä on tapana, että tuo isokirjain pannaan ensimmäiseksi ja pikkukirjain vasta sen perään. Tämä on tämmöinen kanssa tietynlainen etikettitapa. No seuraavaksi sitten ruvetaan miettimään, että minkälaisia nämä ipanat täällä oikein on. Toteamme, että nämä genotyypit, joissa on tämä kuivuusgeeni vaikka vain yhdenkin kerran, ovat kuivia. Eli nämä on kuivat makkarat. Mutta tässä on keskimäärin yksi neljästä jälkeläisestä niin onnellisessa tilassa, että hänestä tuleekin tämmöinen liukas luikku, eli limainen. Ahaa. Ja tilastollisesti voidaan siis ennustaa tämän taulukon perusteella, että keskimäärin joka neljäs makkaranpoikainen olisi limainen, vaikka kumpikin vanhempi on kuiva. Tämmöisessä tilanteessa, että kumpikin kuivista vanhemmista edustaa tätä iso L, pikku L genotyyppiä. Ja niin tämä voi tämä makkaraisi olla ihan tyytyväinen tuolla makkarahuoneessa. Ja nyt tietenkin tähän tehtävään pitäisi sitten laittaa vastaus ja katsoa, mitä kysyttiin. Ja tehtävässä nyt kysyttiin, että miten kaksi kuivaa makkaraa voi saada limaisen jälkeläisen. Vastaus on, jos kumpikin vanhemmista on genotyypiltään
Iso L, pikku L. Siinä uranne ensimmäinen risteytystehtävä ja vielä ihan oikein ratkaistuna. Huikea kokemus. Nyt rajua jalkojen töminää ja uploadeja ja kirkumista. Risteytystehtävissä on käytössä eräänlainen vastaamisetiketti. Tietyt sellaiset tavallaan niin kuin hyvät tavat, joita pitää noudattaa aina kun tehtäviä ratkaistaan. Ja mä oon nyt ajan säästämiseksi nämä viritellyt tähän taululle valmiiksi. Tämä vastaamisetiketti sisältää seuraavat kohdat. Kun aloitat tehtävän ratkaisun, niin kirjoita aina näkyviin kaikki tehtävässä käytettävät alle eli merkinnät. Eli tehtävän alussa aina sovitaan merkintätavoista. Jos näiden alleeleiden dominanssisuhteissa on jotakin epätavallista, niin että siellä on vaikka joitakin tasa-arvoisia, yhteisvallitsevasti tai välimuotoisesti vaikuttavia alleeleita, niin tämmöiset pitäisi panna sinne näkyviin. Erityisesti tämä tulee kyseeseen silloin, kun on kyseessä multippelit alleelit, eli esimerkiksi vaikkapa kolme eri alleelia, jotka vaikuttaa samaan tehtävään ja niillä on keskenään sitten tuollainen hierarkia siinä dominanssissaan. Hyvänä esimerkkinä meillä vaikkapa Himalaja-kanit tai veriryhmäalleelit. Sen jälkeen kirjoitan näkyviin tehtävän kannalta kaikki olennaiset geno- ja fenotyyppivaihtoehdot. Sellaiset geno- ja fenotyyppivaihtoehdot, jotka siinä nyt tulee kyseeseen. Ei tarvitse niin kuin ruveta tietenkään kaikkia mahdollisia geno- ja fenotyyppivaihtoehtoja sinne luettelemaan, vaan vain ne, mitkä nyt on tehtävän kannalta merkityksellisiä. Sen jälkeen, kun nämä tämmöiset ikään kuin alun perusmuistiinpanot tavallaan on siihen tehtävän alkuun laitettu, niin sen tehtävän ratkaisu on sitten vuorossa. Ja nyt tässä ratkaisemisessa on hirveän tärkeää, että sä selität ajattelusi etenemistä niin, että kun tehtävää sitten tällainen suuri auktoriteetti, niin kuin minä vaikkapa, korjaa, niin siitä ei tarvitse sitten ruveta sieltä rivien välistä onkimaan, että mitähän tää on mahtanut ajatella. Tehtävän korjaaja ei siis sieltä rivien välistä rupea lukemaan mitään. Sun täytyy itse selittää, miten sä oot tähän päätelmääsi oikein sitten päätynyt. Tässä yhteydessä yleensä sitten piirretään niitä risteytystaulukoita. Ne ovat ihan sellainen automaatio, että niitä ei välttämättä tehtävässä erikseen pyydetä, vaan ne pitää sinne sitten ymmärtää laittaa näkyviin. Ja viimeisenä sitten tehtävän alle on hyvä merkitä vastaus, kaksoispiste, jonka perään sitten ihan lyhyesti vielä sanallisesti sijoitat sen vastauksen. Ja tämä on hyvä paikka sitten varmistaa, että sä tosiaan vastaat myös siihen, mitä tehtävässä on kysytty. Siinä on hyvä tsekata, onko tämä vastaus nyt ylipäänsä sitä asiaa, mitä on pyydetty. Tässä toinen tehtävä esimerkki, joka on muodoltaan ihan saman tapainen kuin tuo äskeinenkin. Mutta haetaan rutiinia ja katsotaan, piruuttaan tämäkin. Musta väri vallitsee, eli dominoi, valkeaa väriä mersuissa. Milloin kaksi mustaa mersua voi saada valkean jälkeläisen? No, jälleen lähdemme liikkeelle alleelimerkinnöistä. Useimmiten tehtävässä saat ihan itse päättää, minkälaisia aakkosia käytät kuvaamaan mitäkin ominaisuutta. Useimmiten kannattaa valita joku sellainen aakkonen, joka ilmentää jompaa kumpaa näistä ominaisuuksista. Perinteisesti on suositeltu, että valitaan se resessiivistä alleelia kuvaava ominaisuus tähän, mutta ei se ole niin nuukaa. Mutta jospa nyt leikitään, että meillä on tällainen tilanne ja otetaan nyt sitten vaikka täältä tämä valkea väri, jota täällä vallitaan, eli se on resessiivinen ominaisuus. Ja tehdään nyt sitten niin vaikka, että iso V aiheuttaa tuon dominoivan ominaisuuden ja pikku V aiheuttaa sitten resessiivisen ominaisuuden. Näistä kahdesta geeniversiosta eli alleelista, niin saadaan sitten seuraavat geno- ja fenotyyppivaihtoehdot. Ne kannattaa merkitä tehtävän alkuun.
kaksoispiste. Voi olla, että yksilö saa iso V, iso V genotyypin. Hän on tietenkin silloin musta. Vastaavasti yksilö voi olla heterotsygoottinen, iso V, pikku V. Silloinkin hän on musta, koska tämä vaientaa tämä dominoiva geeniversio tuon resessiivisen. Ja vastaavasti sitten voi olla, että saa kaksi tällaista valkoisuusgeeniversiota ja silloin yksilöstä tulee valkoinen. Tässä meillä on hienosti tämän meidän vastaamisetiketin kaksi ensimmäistä perusvaihetta toteutettu. Ja kun nämäkin edes osaa tehtävässä tehdä niin kuin tällä järkevällä järjestelmällisellä tavalla, niin kyllä sitä nyt yhden pisteen aina saa. Seuraavaksi sitten ruvetaan ratkaisemaan varsinaisesti tehtävää. Ja panoroin jälleen täällä hieman. Kun ajatellaan, että meillä on tehtävässä kaksi mustaa mersua, joiden pitäisi saada valkea jälkeläinen, niin tässä voimme sitten jo heti ruveta käyttämään älynnystyröitämme ja toteamme, että tietenkin näiden kahden yksilön täytyy olla sellaisia genotyyppejä, että niillä kummallakin on jemmassa tuo valkoisuusalleeli. Me voimme yksinkertaisesti laittaa tänne vaikkapa, että asialla mersut, joiden genotyypit ovat iso V, pikku V ja iso V, pikku V. Tämmöiset mustat mersut siellä temmeltää. Ja kun ajatellaan, että miten nämä kyseiset alleelit nyt siellä sijaitsevat sitten tämmöisen aikuisen mersun sukupuoli rauhasissa olevissa soluissa, niin siellä soluntumassa on kaksi vastin kromosomia, joissa on jossakin sitten se lokus, missä juuri tämä värigeeni sijaitsee vaikkapa tuolla, ja toisessa vastinkromosomissa on iso V ja toisessa on pikku V. Ja nyt nämä kumpikin vanhempi on juuri tämmöisiä sitten geneettiseltä koostumukseltaan. No kun sukupuolirauhasissa tuotetaan sukupuolisoluja, siellä tapahtuu meiosi. Ja meiosissa jokaiseen syntyvään sukupuolisoluun päästetään vain yksi kappale kutakin vastinkromosomia. Ja niinpä täälläkin. Nämä vastinkromosomit menevät siellä sukupuolirauhasissa tällä tavalla ikään kuin parijonoon. Ja se solu jakautuessaan tytärsoluiksi tuottaa soluja, joissa joka toisessa on pikku V-alleeli. Ja joka toisessa syntyvässä sukupuolisolussa on sitten tuo iso V-alleeli. Kumpikin mersu tuottaa siis näitä kahta sukupuolisolutyyppiä. No, kun kerran kumpikin mersu tuottaa niitä näin, niin me voimme sitten risteytystaulukkoon hienosti merkitä, että jaha, äitimersulta tulee tuollaiset sukupuolisolut, isimersulta tuollaiset ja syntyvät jälkeläiset sitten saavat taas tuplavarustuksen tätä värigeeniä kummaltakin vanhemmalta yksi alleeli. Ja näin täällä tuloksena on, että tästä risteytystaulukosta ennusteena voidaan poimia kolme mustaa poikasta ja niiden kolmen rinnalla keskimäärin pitäisi sitten aina yhden olla tällainen valkea. Eli yksi neljästä jälkeläisestä olisi täällä aina valkea. Tämä on tämmöinen ennuste. Ja nyt onkin hyvä tosiaan korostaa sitä, että nämä risteytystaulukot ovat ennusteita. Arkielämä voi sitten olla ennusteita monimutkaisempaa, niin kuin tiedämme vaikka klassisesta esimerkistä seitsemän veljestä. Keskimäärin suunnilleen joka toinen jälkeläinen on tyttö ja joka toinen poika, mutta jossain perheessä niin käy vaan semmoinen tuuri, että tulee seitsemän veljestä samaan perheeseen. No jälleen on paikallaan sitten katsoa, että mitäpä tehtävässä kysyttiin ja muotoilla sinne sitten siihen asiaan täsmävä vastaus. Eli milloin kaksi mustaa mersua voi saada valkean jälkeläisen? No jälleen, vastaus on ihan sama. Kun molemmat vanhemmat
ovat heterozygootteja. Ja sen voi tähän vaikka laittaa nyt vielä sitten iso V, pikku V. Sellainen oli tämä tehtävä. Olen tänne etukäteen viritellyt vielä yhden tehtävän koskien hiirulaisia. Tämäkin on meillä tuolla itse asiassa verkkomateriaaleissamme. Ja tämä on nyt sitten hieman erityylinen tehtävä kuin edellä mainitut. Keltaisen hiiren värin aiheuttaa dominoiva alleeli, joka homozygoottisena on letaali. No nyt tää letaali on taas tätä kielellä kikkailua. Se tarkoittaa suomeksi tappava. Letaaligeenit tappavat jo tuolla sikiökaudella. Homozygoottisena on letaali. Mikä on todennäköinen tulos, kun risteytetään A, kaksi keltaista hiirtä ja sitten B, keltainen ja harmaa hiiri? Tehtävä noudattelee perinteistä asetelmaa ratkaisemisensa osalta. Toisin sanoen, tässä voi suin päin, vaikka ei mitään tajuaisikaan, niin lähteä pikkuhiljaa virittelemään omia vipusiaan niin, että ensin sopii allelimerkinnöistä. Mitähän alleeleita tässä nyt voisi sitten oikein käyttää? No, täällä esiintyy nyt keltaisuutta, joka on siis dominoiva ominaisuus, ja harmautta, joka on resessiivinen. Ja me voisimme ottaa tuon H-kirjaimen vaikka tässä sitten kätevästi sen harmauden perusteella. Se on helppo muistaa. Iso H olisi siis keltainen ja pikku H olisi harmaa. Ja nyt täällä esiintyy tämmöinen merkittävä huomio, että dominoiva homozygootti kuolee sikiövaiheessa. Ja näin ollen, kun me merkitsemme tänne näkyviin nämä geno- ja fenotyyppivaihtoehdot, niin on hyvä vaihtoehdot. Taulu kiiltää ihan varmasti, mutta kun mä tässä puhun, niin pystytte varmaan siellä, tai sinä pystyt siellä kotona pysymään kärryillä. On olemassa se vaihtoehto, että yksilö saa tämän dominoivan geeniversion molemmilta vanhemmilta. Ja nythän tuolla todettiin, että tämä on siis tämmöinen kauhea murhenäytelmä, jossa on nirri pois, hokkarit vinossa, lusikkanurkassa ja ties vaikka mitä. No sitten on se vaihtoehto, että yksilöstä tulee heterozygoottinen iso H, pikku H, ja tällainenhan on keltainen, koska tuo dominoiva geeniversio iso H aiheuttaa keltaisuutta. Kolmantena vaihtoehtona on, että kyseessä on resessiivinen homozygootti, ja tällainen yksilö on sitten harmaa. No, tehtävän A-kohdassa viritellään keltaisia hiiriä lisääntymisen riemuihin, ja sehän tarkoittaa sitä, että iso H, pikku H harrastaa sitä iso H, pikku H yksilön kanssa, sillä tämä on ainoa genotyyppi, joka tuottaa hengissä olevia, hengissä heiluvia keltaisia hiiriä. No nythän me jo tuolta uramme edellisistä vaiheista ymmärrämme sen, että sukupuolisolujen tuotannossa eli meiosissa nämä genotyypissä näkyvät geeniversiot päätyvät yksittäin noihin sukupuolisoluihin. Eli kumpikin näistä yksilöistä tuottaa kahdenlaisia sukusoluja. Joka toisessa sukusolussa on iso H ja joka toisessa pikku H alleeli. No, nämähän me kätevästi sijoitamme risteytystaulukkoon, joka nyt tilankäyttösyistä viritellään tänne. Kummallekin akselille iso H, pikku H, iso H, pikku H. Ja nyt täällä syntyy jälkeläisgenotyyppejä, eli sukupuolisolut, uliat, siittiöt, valkeinen ratsuineen siellä menevät hiiren munatorvissa, laukkaavat kohti munasoluja, joita siellä on kanssa odottamassa varmaan muutama. Ja nyt iso H-siittiö voi hedelmöittää iso H-munasolun, iso H-siittiö voi hedelmöittää pikku H-munasolun, pikku H-siittiö voi hedelmöittää iso H-munasolun,
ja pikku H voi kohdata kaltaisensa munasolu. Täällä on nämä jälkeläisgenotyypit jälleen tämmöisenä ennusteena, ja kun katsomme mitä täällä on, niin tuo iso H heittää hokkarit vinoon, lusikat nurkkaan ja vielä kaiken kukkuraksi potkaisee tyhjää. Sen sijaan nämä heterotsygoottiset yksilöt tässä ovat nyt sitten keltaisia väriltään, aivan niin kuin tuo toinen vanhempansakin. Ja sitten täällä syntyy näistä jälkeläisistä aina yksi myöskin harmaana. Ja nyt kun nämä dominoivat homotsygootit kuolevat, niin tässä tulee tämmöinen oikeastaan meidän edellisiin tapauksiin nähden yllättävä jälkeläisjakautuma, että täällä syntyy kaksi keltaista hiiltä aina yhtä harmaata kohden. Ja nyt kun ajattelemme tätä A-kohtaa, siellä kysytään, että mikä on todennäköinen tulos, kun risteytetään kaksi keltaista hiirtä. Niin nyt vastaus tässä on, että syntyy, tämä on nyt oikein tyypillinen risteytystehtävien vastaus, syntyy keltaisia ja harmaita hiiriä, lukusuhteessa. Tämä lukusuhde-sana on nyt semmoinen tärkeä pointti, ja se lukusuhde on nyt keltaisia ja harmaita lukusuhteessa 2:1. Eli 2 keltaista hiirtä kohti syntyy aina 1 harmaa hiiri. Siinä vastaus nyt näin muotoiltuun tehtävään. Onko jotain kysyttävää? Jos on, niin ota selvää. Tehtävän B-kohdassa oli tilanne, jossa risteytetään keltainen ja harmaa hiiri. Ja katsotaanpa, mitä se nyt sitten puolestaan tuottaa. Ja tässä A-kohdassa esille tulleet alleelimerkinnät riittävät ja genotyyppimerkinnät, geno- ja fenotyyppimerkinnät riittävät. Voidaan niitä hyödyntää myöskin B-kohdan ratkaisemisessa. Ja siirrän hieman taas kameraa. Yrittäkää te olla saamatta autotautikohtausta siellä kotona. Mutta näin ollaan taas täällä viereisellä palstalla. Keltainen ja harmaa hiiri. Tiedämme, että keltaisille ainoa mahdollinen genotyyppi on iso H, pikku H. Ja harmaille hiirille ainoa mahdollinen genotyyppi on pikku H, pikku H. Tässä risteytyksessä syntyy tällaiselta heterotsygootilta kahdenlaisia sukupuolisoluja, iso H-ta ja pikku H-ta, ja vastaavasti sitten tältä harmaalta hiirulaiselta, niin siltähän syntyy vain pikku H-tyylisiä sukusoluja. Kun nyt virittelemme tässä risteytystaulukkoa, niin siinä risteytystaulukossa toiselta vanhemmalta tulevat sukusolut ovat toisella akselilla. Ja kun tältä toiselta yksilöltä tulee vain yhdenlaisia sukusoluja, niin riittää, että me merkitään se kerran. Se ei haittaa mitään, jos sä merkitset sen sinne 2 kertaan. Se ei vaikuta lopputulokseen, mutta sä säästät paperia ja vaivaa, kun merkkaat sen nyt vain kerran, koska se on yhdenlainen sukupuolisolutyyppi, jota sieltä tulee. Ja nyt kun katsomme syntyvien jälkeläisten genotyypit, havaitsemme, että puolet jälkeläisistä on keltaisia tällä heterotsygoottisella genotyypillään ja puolet jälkeläisistä on sitten näitä harmaita. Jälkeläiset ovat siis vanhempiensa kaltaisia ja niitä syntyy lukusuhteessa 1:1. Eli kun tähän tehtävään pannaan taas vastaus, kysymys oli, mikä on todennäköinen tulos, kun risteytetään, niin todennäköinen tulos on, että syntyy keltaisia ja harmaita hiiriä lukusuhteessa 1:1. Lukusuhteessa 1:1. Yhtä hyvin voi laittaa, että keltaisia ja harmaita hiiriä syntyy yhtä paljon. Sekin on ihan pätevä vastaus.
Tällä tavalla nämä tehtävät kannattaa ratkaista. Ensin alleelimerkinnät, sitten geno- ja fenotyyppivaihtoehdot, sen jälkeen vähän tuolla hammasrattaat, sahajauhot muhimaan ja sitten viritellään näkösälle se risteytys ja sitten risteytystaulukko ja lopuksi vastaus. Ei näe tämän kummempia ole. Monohybriditehtävä kansiosta löytyy Himalaja-kanit otsikolla tehtävä, joka kuuluu seuraavasti. Kaniinin karvan väri aiheutuu multippeleista alleeleista. Harmaan värin alleeli dominoi albinismi-alleelia ja alleelia, joka aiheuttaa Himalaja-albinismin. Himalaja-albinismin alleeli puolestaan dominoi albinismi-alleelia. Tehtävän A-kohta. Harmaan kanin ja Himalajakanin yhteisistä jälkeläisistä oli 6 harmaata, 3 Himalajakania ja 2 albiinoa. Ja täällä tehtävässä esiintyy sitten B-kohta, jossa todetaan, että 2 kohdan A-harmaista jälkeläisistä risteytettiin keskenään, jolloin tuloksena oli 8 harmaata ja 2 Himalajakania. Mitkä olivat kummassakin tapauksessa vanhempien mahdolliset genotyypit? Perustele vastauksesi ja esitä risteytyskaaviot. Tässä tehtävässä poikkeuksellisesti ihan suorastaan pyydetään, että pitää perustella vastaus ja esittää risteytyskaavioita. Nämä vaiheet ovat ihan itsestään selviä aina, kun tehdään risteytystehtäviä. Katsotaanpa. Aloitetaan A-kohdasta ja vielä palataan vähän tähän tehtävään. Täällä esiintyy nyt tällainen sanahirviö kuin multippelit alleelit. Ja jälleen tässä tehtävänratkaisijan tekee mieli juosta nauraen pois, hän ei ymmärrä mitään, tulee paniikki. Mutta nyt tämä multippeli tarkoittaa sitä, että geenistä on markkinoilla olemassa enemmän kuin 2 erilaista alleelia. Ja tässä tehtävässä ne alleelien lukumäärä on 3. Täällä on harmaan värin alleeli. Sitten on tämmöinen kuin albinismi-alleeli ja kolmantena on Himalaja-albinismi-alleeli. Multippeli tulee englannin kielen sanasta multiple, joka tarkoittaa itse asiassa moninkertainen. Mutta tässä se nyt on vaan, että näitä on enemmän kuin 2 näitä eri alleeleita. No seuraavaksi sitten rupeamme tässä katsomaan. Jaha! Harmaan kanin ja Himalajakanin yhteisistä jälkeläisistä 6 oli harmaata, 3 Himalajakania ja 2 albiinoa. Ja tehtävässä pyydetään ratkaisemaan vanhempien genotyypit ja perustelemaan tämä asia. No tuon kohdan A-ratkaisu on nyt sitten seuraava. Lähdemme mekaanisesti etenemään. Aloitamme alleelimerkinnöistä. Ja kun tässä on monta alleelia, eli peräti 3, niin minä olen tähän nyt valinnut tällaiset alleelimerkinnät. Ne voisi olla yhtä hyvin vaikka V1, V2 ja V3. Mutta jotta mä pysyn paremmin järjissä, niin mä oon, tää V-kirjain tulee siis sanasta väri. Ja mä oon pannut tuonne alaindeksiksi aina sen, mitä se niin kun tarkoittaa, eli VH on harmaa. V-hi on nyt se niin sanottu Himalajakani. Ja V-a on albiino. Ja näiden alleleiden dominanssisuhteet paljastettiin tuossa tehtävän annossa. Ja kun ne ovat vähän tuollaiset epätavalliset, niin ne merkitään tähän nyt ihan erikseen näkyviin, näiden alleelien dominanssisuhteet. Siellä kerrottiin tehtävän alussa, että harmaus dominoi Himalaja-albinismia ja puolestaan tuo Himalaja-albinismi dominoi tavallista albiinoutta. Eli niillä on tämmöinen dominanssisuhde. Tuo suurempi kuin merkki tarkoittaa sitä dominanssin suuntaa. No nyt ollaan alleelimerkinnät ja nämä epätavalliset dominanssihavainnot tässä nyt pantu sitten paperille. Ja silloin meillä on vähän niin kuin siellä tuollaista henkistä pääomaa, ettei tarvitse kaikkea pitää koko ajan muistissa. Ja vielä kolmantena vaiheena pannaan näkyviin geno- ja fenotyyppivaihtoehdot. No kun tuo tavallinen albinismi on resessiivisin näistä,
niin näille albiinoyksilöille on vain yksi genotyyppivaihtoehto. Se on tämä vava. Himalajakaneja sen sijaan voi olla kahdellakin eri genotyypillä. Tietysti jos on tämmöinen homozygoottinen himalajakani, niin siitä vaan. Mutta on muistettava, että myöskin sellainen kani, jolla on toi tavallinen albinismi toisena alleelina, sekin on himalajakani. Ja sitten, kun tämä harmaus oli kaikkein dominoivin näistä kolmesta geeniversiosta, vilkaistaanpas vielä näitä dominanssisuhteita tuossa, harmaus on dominoivin, niin sille on peräti kolme erilaista genotyyppivaihtoehtoa. Kaikki nämä voivat olla harmaita. Tämä on tämmöinen seuraus tästä multippeli-alleeli-tilanteesta, että näitä mahdollisia genotyyppejä on sitten joillekin ihan tällainen pilvin pimein. Ja ne sitten vähän tietysti edellyttää tuollaista analyyttisempää otetta siihen tehtävän ratkaisuun. No näin ollaan sovittu pelisäännöistä ja käydään käsiksi itse tehtävään. Eli A-kohdassa kerrottiin, että harmaa ja himalaja risteytyivät ja siellä tuli 6 harmaata, 3 himalajaa ja 2 albiinoa. Mitkä ovat vanhempien genotyypit? No, tämmöisissä pelottavan näköisissä tehtävissä on aina joku semmoinen pieni juju, joka paljastaa, että tämähän on simppeli hommeli. Ja nyt tässäkin, kun siellä syntyy albiinoita jälkeläisiä, niin niiden perusteella voidaan päätellä, että näillä kummallakin vanhemmalla täytyy olla tommoinen heterozygoottinen genotyyppi, jossa toinen alleeli on tuo albinismi, koska muuten ei voi tulla albiinoita jälkeläisiä, eli tätä resessiivisintä genotyyppiä, kelataanpa vähän takaisin, resessiivisintä genotyyppiä albiino, jota edustaa siis tämä va-genotyyppi, niin näitä ei voi tulla muuta kuin silloin, että molemmilla vanhemmilla on jemmassa tuo albinismialleeli. Ja näin. Voimme päätellä, että nämä kaksi, harmaa ja himalaja kani, ovat genotyypiltään tätä tyyppiä. Molemmat ovat heterozygoottisia. Tällöin sitten risteytystaulukko näyttää tämmöiseltä. Kummaltakin vanhemmalta tulee tuo niiden ikään kuin oma fenotyypissä näkyvä alleeli ja sitten tämä resessiivinen albinismi, jonka se vaientaa. Ja kun risteytystaulukko tästä lasautetaan valmiiksi, niin havaitsemme, että täältä näköjään syntyy nyt todellakin tämmöisiä albiinojälkeläisiäkin. Sieltä tulee harmaita kaneja tuosta, ja myöskin tuosta tulee harmaa, ja sitten yksi himalaja kani. Eli ennuste on, 2 harmaata kohden tulee yksi himalaja ja yksi tavallinen albiino. No nyt tässä A-kohdassa pitää sitten tsekata, että mitenkäs tämä nyt oikein täsmää tuohon tehtävässä alun perin mukaamassa tuotettuun jälkeläisjakautumaan. Ja tässä A-kohdassa piti tulla 6 harmaata, 3 himalajaa ja 2 albiinoa. Ja nythän nämä jälkeläisten lukumäärät, absoluuttiset lukumäärät eivät tässä ennusteessa mitenkään tule esille, vaan se on tuommoinen niin kuin lukusuhde, joka sieltä risteytystaulukosta tulee. Ja jos me nyt jaamme sen meidän, tai jaamme nämä luvut tässä nyt 3:lla, niin tästä tulee silloin 2:1:1 suurin piirtein. Ja se, tämä supistettuna siis luvulla 3, on erittäin lähellä sitä, mikä tässä meidän risteytystaulukossakin on. Eli 2 korjaan tuo ja tuo, siinä on 2, suhde 1:1. Eli tämä on ihan se sama jälkeläisjakautuma, mikä tuossa sanottiin. Ja nyt sitten vastaus tehtävän A-kohtaan. Tehtävässä kysyttyjen geno- ja fenotyyppien päättelemisessä tarvittavat ajatuskulut on selostettu edellä. Se on hyvä tässä tuoda esille. Taulukon ennustama jälkeläisjakautuma täsmää tehtävässä annetun kanssa.
Että jos supistamme yhtä suuruusmerkin vasemmalla puolella olevan jakautumaluvulla 3, niin tulos on riittävän lähellä taulukon tuottamaa ennustetta. Ja näin pienessä jälkeläismäärässä varsinkin sattuma aiheuttaa suurempiakin heittoja hyvin helposti. Tällä tavalla. Katsoppa sieltä verkkomateriaaleista vähän tarkemmin tämä sitten itse myöhemmin. No sitten tehtävä B, tämä, tai kohta B. Edellisen taulukon sisältämät harmaat risteytettiin keskenään. Ja nyt näitä harmaita tuossa Samperi on kahta eri genotyyppiä, jolloin kun me otetaan sieltä niitä harmaita, niin me ei voida tietää niiden fenotyypin eli ulkonäön perusteella, mikä niiden genotyyppi on. Ja niin me joudumme tässä tehtävän B-kohdassa nyt aikamoiseen suohon. Meidän täytyy nämä kaikki kolme erilaista risteytystä nyt ruotia. Ja eka mahdollisuus voisi nyt olla vaikka se, että nämä kaksi harmaata ovat nyt ne genotyypeiltään erilaiset harmaat. Ja kun näistä pengotaan esille nuo sukupuolisolut, niin risteytystaulukosta tulee tällainen. Toisaalta tulee harmausalleeleita yhtä paljon kuin himalaja-alleeleita. Ja toiselta kanilta tulee harmausalleeleita yhtä paljon kuin albino-alleeleita. Ja risteytystaulukkoon tulee nyt sitten neljänlaisia jälkeläisiä. Ja näistä sitten kolme on harmaita ja tämä lihavoitu puolestaan on himalajakani. Ja taas voitaisiin sitten, tai eipä katsota nyt vielä mitään. Eli tuli harmaita ja himalajakaneja. Katsotaan, mitä täällä B-kohdassa sanottiin. Tuolla alussa vaellamme katsomaan tehtävän antoa. Kaksi kohdan A harmaista jälkeläisistä risteytettiin, jolloin tuloksena oli 8 harmaata ja 2 himalajakania. 8 harmaata ja 2 himalajaa. Ja nyt katsomme siis, oliko toi meidän B-kohta sellainen. Tuli harmaita peräti 3 ja 1 himalaja. Ja jos tämä nyt kerrotaan vaikka luvulla 3, niin se on aika lähellä tuota ekan tehtävän jakautumaa, varsinkin näiden ulkonäöt, eli fenotyypit täsmäävät. No toinen mahdollisuus on se, että nämä ovat molemmat samanlaisia genotyyppejä, ja ne voisivat nyt olla vaikka tämmöiset heterozygootit, ne harmaat kanit. Ja silloin kummaltakin tulee kahdenlaisia sukupuolisoluja, harmaussukusoluja ja himalajasukusoluja. Ja tänne jälkeläisiksi tulee 3 kappaletta harmaita ja sitten tämä lihavoitu, joka edustaa himalajakania. Ja tämäkin täsmää nyt ihan hienosti siihen tehtävän B-kohdan tilanteeseen. No sitten kolmas vaihtoehto on se, että nämä harmaat kanit ovat kumpikin tätä genotyyppiä, jossa on tuo tavallinen albinismi toisena alleelina. Ja nyt tämä ei tietenkään mitenkään voi tuottaa himalajapupuja, koska ei täällä ole tuota himalaja-alleelia kummallakaan jälkeläisellä. Ja näin ollen tämä kolmas mahdollisuus ei voi tulla kyseeseen. Ja niin täällä jälleen sitten vastaus B-kohtaan, eli minkälaisia ne vanhemmat olivat, niin vastauksena toteamme, että kumpi tahansa kahdesta ensimmäisestä vaihtoehdosta antaa fenotyyppi jakautumalle ennusteen 3:1. Ja se on riittävän lähellä tehtävässä annettua jakautumaa 8:2. Ja olennaisinta on se, että ne fenotyypit ovat niin kuin tässä ylipäänsä mahdollisia. Nämä lukusuhteet voi heittää hyvinkin paljon. Tällä tavalla nämä tehtävät ratkeavat ja verkossa on näitä tehtäviä sitten lisää. Ratkaise sieltä näitä monohybriditehtäväkansiossa olevia tehtäviä ensimmäiseksi. Ja kannattaa varmaan edetä niin, että ensin katsot sen tehtävän, sen jälkeen luet vaikka sen malliratkaisun. Ja kun olet sen lukenut, niin sitten yrität itse ilman sitä mallia. Se on äärimmäisen tärkeää, että sä itse ratkaiset ja prosessoit, niin kuin hienosti sanotaan, näitä tehtäviä.
Vielä yksi esimerkki monohybriditehtävistä, niin kuin näitä kutsutaan, näitä kaikkein yksinkertaisimpia tehtäviä. Kiiltävä peltisyys vallitsee mattapeltisyyttä mersuissa. Millaisia ovat jälkeläiset, kun samaperinteiset kiiltävä ja mattapeltinen mersu risteytyvät? Kysymysmerkki. No siinä on nyt taas tällaista sanallista ilotulitusta, josta Heikko Hermonen niin kuin heti ottaa herneen nenää ja juoksee nauraen pois. Mutta me kaikessa kokeneet kehäketut otamme ihan iisisti ja rupeamme vähän purkamaan, että mitähän kummaa. Kannattaa tehtävässä aloittaa vastaamisetiketin mukaan. Alle eli merkinnät ihan ensin. Sovitaan, minkälaisia kirjainsymboleita käytetään. Täällä on kiiltävä peltisyyttä, joka valitsee mattapeltisyyttä. Ja kun se mattapeltisyys on resessiivinen, niin voitaisiin ottaa vaikka sitä kuvaava alkukirjain iso M. Dominoiva eli vallitseva geeniversio aiheuttaa kiiltävyyttä. Ja sitten täällä todetaan, että tuo resessiivinen geeniversio aiheuttaa mattapintaisuutta. Pannaan tuohon vaan matta. Seuraavaksi sitten mietitään, että jaha, minkälaisia geno- ja fenotyyppivaihtoehtoja täällä liikkuu. Geno- ja fenotyyppivaihtoehdot. Mä pavaan noin. On olemassa mahdollisuus, että mersu saa kummaltakin vanhemmalta tuon kiiltävyysgeeniversion. Hän on tietenkin kiiltävä. Siellä Hakunilanmäen yössä, kun mersut risteytyvät, voi olla, että yksilö saa toiselta vanhemmaltaan mattapintaisuutta ja toiselta kiiltäväpintaisuutta tyrkyttävän geenin. Ja silloinhan tuo dominoiva geeniversio pistää kampoihin sille resessiiviselle. Ja sitten on se vaihtoehto, että molemmat vanhemmat tarjoavat tätä pikku-M-alleelia ja silloin kyseessä on sitten mattapintainen. Ja nyt olemme taas ihan tällainen mekaanisesti päässeet tässä tehtävän ratkaisemisessa hyvää vauhtia ja one point tulee sieltä risteytystehtävien euroviisuista. No tässä vaiheessa voi jo taas vilkaista vähän tehtävää ja tsekkailla, että jaha, millaisia ovat jälkeläiset, kun samaperinteiset kiiltävä ja mattapeltinen ovat asialla? No tämä samaperinteinen on suomea ja hienosti niin ilmaistuna se on homotsygoottinen tuo samaperinteinen. Risteytystehtävissä yleensä käytettäisiin tätä sanaa. No nythän nämä samaperinteiset täällä meidän geno- ja fenotyyppivaihtoehdoissa ovat yksilö iso M, iso M ja toisaalta tuo yksilö pikku M, pikku M. Iso M, pikku M olisi eriperintäinen eli heterotsygootti. No nämä kaksi yksilöä siis täällä ovat nyt asialla. Tarkastellaan sitä risteytystä täällä seuraavaksi. Iso M mersu, pikku M mersu. Näiltä kummaltakin tulee vain yhdenlaisia sukusoluja. Täältä tulee iso M kaikkiin syntyviin sukusoluihin. Ja täältä toiselta yksilöltä jokaiseen sukusoluun tulee vain pikku M alleelia. Näin risteytystaulukosta tulee perin juurin yksinkertainen, koska se riittää, että nämä merkitään sinne nyt kerran näkyviin nämä sukupuolisolut kummankin vanhemman akselille. Kaikista jälkeläisistä tulee genotyypiltään iso M, pikku M ja ne ovat sitten fenotyypiltään kiiltäviä. Nyt loppuun taas vastaus. Kaksoispiste ja sitten luodaan silmäystehtävän antoon. Millaisia ovat jälkeläiset, kun samaperinteiset risteytyvät? Ja me toteamme, että vastaus, jälkeläiset ovat kiiltäviä. Kaikki jälkelle ovat kiiltäviä. Ja jos nyt haluaa, niin voi siihen sen genotyypikin pistää iso M, iso M. Ei ole kauhean monimutkaista.